Liha, leipä ja juusto Oyn johtaja on huolissaan. Yritys on jo jonkin aikaa saanut negatiivista palautetta vuotavista pakkauksista sekä asiakkailta että kauppiailta. Alueellinen myynti yskii, sillä paikkakunnalle on tullut uusi, tehokas kilpailija. Valtakunnallisestikin myynnissä on ongelmia, sillä yritys ei päässyt tärkeään tarjouskilpailuun mukaan. Syy oli se, että heiltä puuttuu sertifioitu johtamisjärjestelmä. Myös tuotanto on pulassa, sillä materiaalitehokkuus ei ole kunnossa. Resursseja hukataan ja tuloksena on liian paljon kakkoslaatua, jätettä sekä raaka-aine- ja materiaalihävikkiä. Kaiken lisäksi paikan päällä tuotantolaitoksessa ei toimi jätteiden lajittelu. Yritykselle tulee huomattavia lisämaksuja huonosti hoidetusta jätehuollosta ja naapuritkin valittavat jätehuollon toimimattomuudesta. Yrityksen väki tajuaa itse. Näin ei voi jatkua. Mikä avuksi? Yhteistyökumppani suosittelee ABC Solutionsin konsultointiapua. Paikalle singahtaa konsultti, joka ei ole pelkästään konsultti, vaan hän voi olla myös laatupäällikkö, sertifioija, kouluttaja, suunnittelija, kehittäjä, arvioija, sparraaja, kartoittaja, ongelmanratkaisija ja akateeminen teurastaja. Mikä asiakkaan sen hetkinen tarve onkaan. ABC Solutionsin avulla yritys kehittää johtamisjärjestelmän, jolle myönnetään sertifikaatti. Yritys ottaa käyttöön jatkuvan toiminnan, tuotteen ja palvelun parantamisen työkalut, ja henkilöstö aktivoidaan käyttämään niitä. Yritys hakeutuu myös kansainvälisille markkinoille. Näin saadaan myyntikäyrä ja kannattavuus nousuun, ja ennen kaikkea reklamaatioiden määrä vähenee huomattavasti, sillä asiakkaat ovat tyytyväisiä. ABC Solutions. Vastuullisin askelin menestykseen.